Willkommen! Wie geht's? Tervetuloa takas kummien pannujen äärelle. Mä oon Bella. Mä oon Sara. Mä taisin äsken sanoa kummien pannut. Kummien tai kummien. Potato. Same but different, you know. Itse asiassa voi olla samekin kummat. Niin. Kummat pannut. Miksi sä pidät musta kiinni vielä? Otitko sitä olutta jo? Tänään me juhlitaan vähän Oktoberfestiä. Juhlitteko teikin sitä? Suomessa ei hirveästi ole mun mielestä. Onko tämä baarit järjestää aika lailla? Niin, tulee teema. Niin, mutta ei ehkä kotona ihmistä. Joo, että se ei ole ihmisille mikä. Suomalaisille nyt on mikä vaan syy. Aina on syy. Niin, että tänään voidaan juhlia mun syntymäpäivää, koska ne vois olla, jos mä olisin syntynyt tänään. Esimerkiksi. Syitä löytyy. Mä ajattelin tänään pistää vähän makkaraa poskeen. Se on se Oktoberfestin ydin, olut ja makkara. Kyllä. Meillä on täällä vähän saksalaista olutta, mitä maistellaan. Mä en ite juo niinku olut. Minä tykkään. Toissa päivänä mä sulta join tuossa automatkalla olutta. No, voiko sitä sulueksi kutsua? Mä tykkään niitä tosi paljon erilaista. Kun mä sanon, mä join automatkalla sulta. Se sanoo! Sara! Vittu! Me saatettiin olla joku kyydis toisessa päivänä. Ei tosta tuu mitään. Missä me oltiin? Se on jo se sun mies. No. Mies on jo. Okay. Niin, mä en ite tosiaan juo olutta. Paitsi nyt toissapäivän Bellalta maistelin sitä. Ei se ollut niin paha. Se sillä että ehkä toikin on semmonen juttu, että jos jois muutaman kerran, niin sitten siihen tottuu. Joo, siis se on itse asiassa oikeasti semmoinen maistelujuttu. En mäkään nuorempana tykännyt. Sitten mun baari... Vittu, minun piti toi. Okei, mennään uudelleen. Sun baari Mikko kaveri piti sanoa. Sinun nuorena. Sinun baari. Laitetaan uudelleen nyt. Näytät uudelleen. No niin. En mä leikkaan näin. Sinun nuorena. Kun mä kävin Eikö mun baari Mikko kaveri? Ne on kaikki kaverit. Älä. Ne on aina kaverit. Mitä pihinä tulee taas tää? Mika sanoo mua teepannut. Okei. No niin, vitsi. Mut niin siis, mun baari Mikko kaveri, niin hän opetti mut juomaan esimerkiksi IPA. Muistan mä ensimmäisen kerran maistamaan, että hemmetti, kuka... Selitä vähän mikä on IPA, koska mäkin äsken luulin, että se on nyt tää baarikaverin nimi. Mikä on olut? Siis olut-tyyppi, eli Indian Pale Ale, se on aika semmoista katkeraa yleensä. No ei välttämättä, riippuu merkistä ja näin, mutta... Hän opetti mut juomaan, tosiaan alun perin en tykännyt yhtään ja nykyään helposti menee. En tiedä, ehkä mä tästä pikkuhiljaa. Koska se ei ollut niin paha, kun mä en siis juo ollenkaan siidereitä eikä oluita. Eikö se siider, niin no onkin ollut, mutta siidereitä, lonkeroita, tommosia mä en tykkää juoda ollenkaan. Mäkään en sokerijuttuja tykkää. Se pitää olla kuivaa tai sit joku seltseri tai... Ja sitten oot niinku sinä tai Ella, kun ollaan juomassa, jota mä tykkään cocktailista näistä, nää on niinku välillä, että nyt pitää välillä ottaa olut, koska se jotenkin, just kun se ei ole makeeta jotenkin. Niin sit siinä on joku juttu. Mä alan ymmärtää. Ehkä musta tulee vielä bissejuoja. Bissemuija, niin. Tänään on vehnäolutta, tämmönen perinteinen saksalainen. No mä maistan sitten. Pitäisikö meidän alkaa, mistä me lähdetään liikkeelle? Niin käytiin kaupassa. Mä olin niinku vastuussa nyt näistä makkaroista. Yllätys. Niin. Niin, jatka vaan. Ammattilaisena olin vastuussa makkaroista. Yritin etsiä tähän Saksan teemaan sopivia makkaroita. Krakovan makkara on niinku... Onko se? Ei muuten se on. Krakova. Se oli Puola. Pointti oli se, että meillä on hemmetin hyvä tarina. Krakova. Totta. Krakovan makkara, se on paras makkara. Siis silloin kun... mutta mä en tiedä, onko nämä nyt niitä tarinoita, mitä voi kertoa täällä. Eikö tää... No joo, kyllä tää nyt voi kertoa. No kyllä Krakovan nakkitarina. Joo. Niin, siinä on mitään. Oltiin Turussa. Tytön lähti vähän bailaan. Kerrotaan se kohta, aletaan paistaa. Mutta sitten tää oli niinku mun mielestä, jos tää ei oo saksalaista, ei mikään.
Anna mä luen. Günther. Niin, Günther. Niin, eikö meillä ole siis bratwursti ollenkaan? No mä jotenkin sekoitin se Krakow. Ei, bratwursti. Mutta tää näyttää samalta. Joo. Mulla oli itse asiassa kädessä nyt muista. Mutta tässä on mun mielestä hyvä teksti myös, miksi mä otin tämän Bayerin. Kun mä en näe. Pieni, mutta voimallinen maun jättiläinen. No se. Se, muistakaa, koolla ei ole aina väliä. Ei ole aina väliä missään nimessä. Luonteeltaan lempeän tasapainoinen, antaa aavistuksen meiromista, mutta jättää myös pienen potkun kielen päälle. Pottujen kaveri viihtyy myös kolpakon kyljessä. No hemmetti. Mikä on kolpakko? Tämä. Kolpakko. Kunnon kattoo kolpakko. Kyllä, siitä on Güntheri, Bayerin Güntheri. No sit pistetään pannut kuumaksi. Ja sitten oli vielä tämmöistä suomalaista Roinilan rakovaa. Niin se oli kans niinku vähän kuin tää Krakova, mutta rakova. Valkosipulinen pehmeä pippuri. Tästä mä yksi yö taisin napata jo yhden, kun oli nälkä. Yllätys. Näin. Joo. Sulla on se pannu. Laitetaanko siihen yleensä rasvaa tai öljyä? Jos miettii, että miten rasvasia nämä niinku joku chorizo, niin se periaatteessa ei tarvii edes, kun se on niin rasvainen makkara. Mä en tiedä näistä. Krakova on kyllä niinku... Sä oot se, jonka pitäisi tietää tässä ohjelmassa. Mutta mä en ole niin tämmönen expert. No mä en laittaisi. Mä en laittaisi itse. Koska se on se siinä rasva on, niissä on kyllä. Laitetaanko me yksi kaikki? Kaksi kaikki? Että yksi kaikki. Miten mä oon nälkäinen. Mä haluan makkaraa. Tässä on monta kuukautta, niin mä sanokaan mitään tosta. Nyt mä haluan makkaraa. No niin, sitten pannut kuumiksi. Joo. Miten se, mut kun se just se, mikä se oli se nimi? Günther, siis toi bratwursti. Niin, kun ne on tämmösiä valkoisia makkaroita. Niin on, mutta se on varmaan paksumpi. Mä luulen, että se on Suomi-versio. Se ei ole paksumpi. Suomi-versio. Niin, ne on ohuempia. Ei oo. Ei oo se on suomalaisia. Koita paikata toinen. Ihan hyvä. No, jatketaan siitä. Hei, jos mä teen silleen, että mä avaan tuon oluen tässä samalla. Hei, joo, niin maistetaan kuule sitä. Onks tää sinappihaulu? Jätit sä ADHD nyt tän? Jäi kesken. Sulla on bisse. Ei kun tää siis oikeesti mun ystävillä olisi mun pulla kun näkistä se on se. Oi voi. Se jää kesken, kato, kun saa jonkun idean päähän. Olut. Niin mä ajattelin, että ton sä osaat sentään tehdä. Avata. Mä en osaa. Niin, että vanha baarivikko siinä. Kato, mä en osannut ekaan. Niin, miten se tarina? Tai siis niin, Krakovan. No, aloita sä, kun sä olit siellä messissä. Niin, mä oltiin siis, tytöt oli vähän pailaamassa tuolla Turussa. Ja Turun yössä. Turun yössä, se olikin melkoinen ilta. Se oli melkoinen ilta. Eskaloitu taas. Missä seikka? Kaiken näköisiä seikkailuja. Oltiin. Niin kuin sitten se aamuyö, mitä joskus siinä 7 aikaa, kun me sinne hotellille takas tultiin, niin ensin niin me jätin Venäjä, että se hemmetin fried chicken. Ai niin, Kentucky fried chicken. Että se aukee. Joo, käytiin hakea sellainen korillinen. Korillinen kalas. Miten se? Paket? Niin. Siis se kori. Niin, kori. Makaa sängyssä. Vois sä sanoa. Hirveä nälkä tuli. Koko yö meni. Ja mentiin kanoja täällä, mä naurattiin silmätkin. Se oli kyllä vähän walk of shame siellä, kun mentiin siitä hotellista. Niin, sinne kaikki oli aamupalalla. Niin sä kävelit sen chicken. Sama paketin kanssa. Laitas me ihan vaan näin. Pitäis näin jotain niinku tehdä? Ei noihin nakkeihin mun mielestä tarvitse tehdä. Okay, no ei, makkaroihin yleensä. Niinku. Niin, mut sitten nukuttiin siinä se pari tuntia, hotelli piti luovuttaa, lähdettiin junaa, niin siellä Turun juna-aseman ärkiossa. Oi, siellä oli Krakovan makkara. Se nakki. Tämmönen nakki se oli. Miksi tää on makkara? En muuten tiedä miksi. Niin. Anyway. Se pelasti siis. Me oltiin niin krapulassa. Se suolainen kuule Krakovan makkara. Se on jäänyt mieleen. Ja nykyään me joka kerta, jos me ollaan viihteen, me ollaan, että nyt kun olisi Krakovan makkaraa.
Monesti on ostettukin kuule. Siihen voisi vetää viilotekin. Mä laitan tähän yhden vaan tämmösen, kun tuossa on nyt noin. Joo. Ne ei me tarvita syödä enää niin. Ei. Niin mikä tää oli nyt se Suomi-versio? Tää on Suomi-versio, kato nyt. Kato nyt, no niin. No tää oli siitä bratwurstista, mutta ehkä... Haluatko vielä toisen tämmösen nakkila? Mä en ehkä tarvi niin paljon. Okei. Mennään nyt alkuun tällä. Niin. Ootas, mä otan tästä tälleen. Aha, Ei. et kyllä odota. En. No niin, otatpas siitä nyt. Ota. Ota niin. Siellä. Sulla on jotain romuja tuolla. Niin, sulla. Mulla. Sinä Mä sanon mulla. Ei. Tän on ole mun sormia. Tiedätkö muuten miksi? Ei, kun tiedätkö minkä takia tälleen kaadetaan, että se kuohuu sun vatsassa sit samalla lailla? Ai jaa, miksi siis opetetaan kaataa sitä reunaa pitkin? Niin kun joku opetti mulle sitten taas just tälleen, että sille ei pitäisi tehdä, vaan se pitäisi just tälleen kaataa, että se kuohuminen tapahtuu periaatteessa tässä. Joo, ja mä luulin jotenkin, että se maku muuttuu sitten. Ehkä se muuttuukin, mä en tiedä. Mitäs mieltä te ootte? Kommentoikaa. Meikäläisen pitäisi vielä tietää nämä pisseasiat. Miksi? No kun pisse mä en. Ei se susta nyt ammattilaista. No ei se saa totta. No, mutta kertokaa meille, jos tiedätte, niin kommentoikaa tuohon, että miten pisse pitäisi kaataa. Kaadetaanko niin mä tiedän niin pitkin? Mutta esimerkiksi siis niinku Guinnessihan kaadetaan kans siis sillä, että se tulee niinku sehän kuohuu ihan hirveästi, sitä niinku tuona odottelemaan. Mä tykkään, Guinness on muuten meikäläisen. Mä tykkään. Siis meikäläisen juoma. Se on hirveän hyvä maku. Mikä siellä on? Näkyy joku roska. Joo, mä en oppinut pisseen juomaan. Ootko käynyt Saksassa? Mä olin vähän aikaa Berliinissä. Berliini on makea paikka kyllä. Joo. Mä haluaisin päästä ihan oikeille Oktoberfesteille. Siis oikeesti niinku sinne. Niin. Mä pitäis lähteä joku kerran. Meidän pitänyt lähteä vaikka mihin? No. Lista on pitkä. Lista on muuten pitkä. Onks teillä sellainen lista kavereitten kanssa, että pitää tehdä pitää mennä tonne? Niin, nyt on ne synttärit sitten ensi kuussa. Ei hemtä. Me puhutaan joka alkuvuodesta, että nyt suunnittele kunnolla sun Halloween-juhlat, että kohta ne on taas ensi viikolla. Nyt ne on ihan kohta. Joo, siis siinä käy muuten joka kerta näin. Mä en tiedä, mikä mä haluan olla tänä vuonna. Mitä sä haluat olla? Mitä mä haluan olla? Keneksi mä haluan? No hei, on tässä nyt paljon. Kuukausi aikaa. Kohta mä pilaan, tai kun sä sanoit, että se palaa, niin on... Ei no hei, makkaras mun mielestä pienet karsinogeenit ei ole paras. Oikeesti. Mun mielestä makkarassa pitää vähän olla. Mä en saa noin. Ja ehkä ei sillä veitsellä niin kuin noilla. Miksi? No että vahingossa mene siihen pannulle. Miksei? No koska ne menee pilalle ne pannut. Saanko mä maistaa nyt olutta vai? Joo, hei kaada sinne lisää sitä. Ai. Ootas, ei noilla. No mä voin tämmönen. No niin. Mä maistan nyt. Älä mennä. Ai. Eli se on vehnäolut. Saksalainen vehnäolut. Kaksin käsi, ihan piti ottaa kiinni. Mä en niin sä oot tottunut oikein. Yhdellä kädellä vai? Olepas mäkin vai? Niin, joo just, no niin. Ei se niinku paha oo, mutta ei se kyllä semmonen... Niin, vehnäolutta ei niinku sille... Pieni, mä voisin ottaa 2 desin niinku annoksia, jos sitäkään. Mutta en mä niinku kyllä tuommoista 0,5 litraa jaksaisi vetää. Nyt olisi pitänyt 2 tässä melkein, että olisi ollut täynnä. Täynnä tää meidän. Lautaset. Tarvitaanko vaan yksi? Voidaan siinä yhdessä? Joo, voidaan joo. Krakovan nakki. Joo. Leivän päälle taisin laittaa kuule. Mä tykkään oikein väkevästä sinapista. Itse asiassa kotisinappi, siinä vähän sitä makeutta samassa, niin se on ihan mun lempparisinappi. Mut sit joku Turun sinappi, niin pitää olla niinku se kunnon semmonen. Kunnon. Mä otan vähän väkevä. Mä en käytä ketsuppia. Mä käyn yleensä, siis niinku tosi harvoin. Mä en tykkää ketsupista minkään muun kanssa kuin eikö se ollut haitsia? Se oli kiinni, mä en viittinyt avata. Ai joo, no joo, mennään peliksi.
Niin mä en siis käytä ketsuppia minkään muun ruoan kanssa, just vähän makkarankaa, eikä vähän ranskalaista tippaa. Niin sama. Muussa mä en. Mun on pakko laittaa pippuria siihen Makaronilaatikko ainut, mihin niin totta. laittaa. Joo, se on ne muuten. on 3 sellaista, missä mä käytän. Tehdään joku kerta makaronilaatikko. Ihan kunnon makaronilaatikko. Totta kai. Tää saisi olla hetken vielä ehkä toiselta puolelta. Takas. Sieltä. Noin. Menee hyvä? Mikä on saksaksi? Kiitos. Niin. Pitäis tietää. Danke. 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 Niin, danke schön. Bitte. Sitten sun pitäisi sanoa bitte. Danke schön, bitte. Okei, lähdetäänkö me siellä Krakovalla nyt, kun me kerrottiin niin hienosta. Mä vedän sormiin, kun mä tykkään, että se raol käsi koskettaa makkaraa. Mäkin tykkään, mutta toi on sale liian kuuma. Se oli liian kuuma. Niin. I told you. Okei. Sun pitää sanoa. Miksi te ette ikinä usko mua? Nyt mä vedän sen näin. Vähän kato tälleen, että pääsee ilmaan. Niin. Nyt kokeillaan näitä eri sinappeja. Tää on nyt tää perinteinen. Joo, otas. Suomalainen, mikä toi on toi väkevä? Turun sinappi. Onko tää liian kuuma suuhun? Niin, sitä en tiedä. Ja pölpö. Kyllä se Turun äärikioskin oli. Siinä oli jotain. Siinä oli rakkautta ja tunne. Siinä oli oikeasti, se oli tärkeä. Se oli tärkein nakki. Se oli. Ilman sitä ei olisi selvinnyt varmaan kotiin. Ei. Tää ei se ole niin väkevää tää toinen sinappi. Menit siellä toiseen? Mä ajattelin. Mennäänkö me tähän? Vedänkö Puolis. Tää oli nyt Günther. Günther, no niin. Günther näytäs voimasta. Mikä se oli? Se oli pieni, mutta voimakas. Vai voimallinen. Maun jättiläinen. Me uskotaan sun Günther. Okei, nyt tulee maut. Günther. Aika hyvä. Siellä on kyllä paljon makua. On. Ei maistu kyllä edes makkaralle melkein. Ei, tää on hemmetin hyvä. Ai sä tykkäät näistä. Mulla tulee jotenkin mieleen... Mikä se on? Meirami, se maistuu mun läpi. Mä en niin välitä meiramista. Mä luulen, että se on se. Niin tulikin, nyt tuli jälkimakuna mullakin. Joo. Mitä mä juon? Miksi joka jaksossa mulla on vaan vettä ja onko sulla kaikkea kivaa? Vettä. Mitä? Vettä. No nyt on ehkä. Tässä selitä. Mites toi iso makkara? Joo, kyllä Krakova on nyt tähän asti on niin ollut paras. Mitä aina sä huidoit? Mehän osuu silmään taas. Me on lähelläkään. Pitäis tätäkin maistaa vähän. Tätä kaveria täällä. Mikä se oli? Tää oli se suomalainen versio Krakovan makkarasta. Kun sä et voi rakas, sä oot vanha herra, sä et voi syödä tämmösiä. Sulla menee ihan tukkoon kaikki paikat. Puhu itsestä. No niin, tänne se iso makkara. Niin just. Tänne se. Anna mama. Mikä on saksaksi, kun Kiro sanoo? Scheisse. Et sä sitä muista. Ota. Miltä se maistuu tämän makkaralta? Niin, niin. Tässä voisi olla kyllä melkein joku, tiiäks, vähän erilainen, joku semmonen... No ei ole paha. Ihan peruspilssi tai joku.
Toimis varmasti kans niin. Ei tää kyllä hyväkään. En mä ymmärrä kyllä niinku. Siis mä ymmärrän oikeesti just sillai Desi 2, että se ois, mut kuka hemmetti pystyy juomaan litrakaupaa? Ei se on laageria tai sitten pilssiä yleensä, mitä juodaan niin litteleen. Ja se on just sitä, mitä sä maistoit multa silloin tuossa päivällä. Tämmönen niinku helppo. Niin. Vehnäolut ei todellakaan kuin niinku kaikkien kuppiteitä. Danke Bille. Danke schön. Mikä siellä Bille? Sä sanoit joku pitte. Eiku pitte on erikseen, niin kuin sanotaan, niin kuin sä sanot. Niin kuin, ei mitään. Tai se on niin kuin se, että... Danke schön on niin kuin sitten... Danke schön. Kiitos kun Danke schön. Hallo. Olli. No niin. Danke schön. Kiitos, että olitte jo. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moi moi! Moi!